perille tultaessa oli tietysti oli monta alusta aluksen ympärillä. Siellä oli merivartiostoa ja palokunnan venettä ja pyydettiin lupa päästä mahdollisimman nopeasti aluksen kylkeen, koska sukeltajan tarkastus oli se yksi tärkein osa, mitä Alandia halusi, että tutkitaan pohjavauriot ja sen mukaan pystytään määrittelemään, minkälaisia vaurioita aluksessa on ja sen jälkeen tehdään pelastussuunnitelma, että miten tästä eteenpäin. Matkustajalaivat on aina sen korkeuden ja sen vakavuuden takia erikoisia aluksia. Tässä tapauksessa polttoainevuotomahdollisuutta ei ollut, eli ei ollut sellaisia tankkeja, missä olisi ollut polttoainetta, mitkä olisi joutunut mereen. Niin Suomen saaristo on hieno ja sen ja polttoainetta ei todellakaan haluta, sitä joutuu, että sitä menee mereen, niin se on, sitä yritetään estää ehdottomasti. On tapauksia, jolloin kaikki ei toimi niin kuin se pitäisi, eli se ei ole kovin kiinnostunut se vakuutusyhtiö siitä, mutta tässä tapauksessa Alandia oli merkittävä rooli, eli he olivat kiinnostuneita, he haluavat tietää mitä tehdään ja sitä heille myös niin kuin annettiin. Jag måste säga att Alandia är ett bolag förstås, men vi samarbetar på en personlig plan. Vi har ju vår dedikerade så att säga account manager som vi har väldigt tätt kontakt med. Och vi har daglig kontakt. Och vi gör det här tillsammans. Det är liksom ingen att de gör sin del och vi gör vår del, utan vi gör det här tillsammans. Och det är väldigt gott samarbete.